Viikonloppuisin, kun muut oppilaat lähtivät kotiin vanhempiensa luokse, minä jäin yksin koululle. Sisäoppilaat eivät saaneet lähteä mihinkään. Joskus kuitenkin livahdin salaa perjantai-iltana kaupungille. Se oli upeaa. Siellä sai tehdä ihan mitä halusi. Kävellä toisten ihmisten perässä tai kuljeksia muuten vaan ympäriinsä. Yöllä sitten palasin koululle monta kokemusta rikkaampana. Eikä kukaan koskaan huomannut mitään. Se ei ole totta. En koskaan uskaltautunut kaupunkiin asti. Useimmiten jäin vain koulun portille suuren pilarin taakse katsomaan, kuinka muut oppilaat pakkautuivat autoihin ja lähtivät kotiin. Koulu oli tyhjä. Vain minä olin jäänyt sinne. Se ei ollut kovin hauskaa.